Tervetuloa kanavalle ja meillä on järisyttävän kova aihe. Pitkästä aikaa vähän niin kuin politiikkaa ja sitten sitä tärkeintä asiaa meidän molempien mielestä varmaankin. Mulla on haastattelussa täällä Petteri Kallonen ja kysymyksessä on NATO. Mitäs Petteri meinaat NATO-asiasta? Are you listening? Damn. Oh. Niin, eksi tässä olla aika pitkään jo menty vähän niin kuin edes takaisin. kohta ollaan ja sitten ei ollakaan. Joku menettää hermonsa, joka suut, joku suuttuu siitä, jonkun alle oltiin taas viety ja nyt yhtäkkiä Ruotsi on kusessa ja nyt me päästäisiin, niin mä en nyt oikein tiedä, Erdoganilla muuttuu mieli viikon välein. Että tota... Niin, niin. ei tasan, ei me nallekarkit, että tältä, suo, tältä, istumalta niin näyttää siltä sanoa, jos on väärä, että Suomi nyt sitten pääsisikin NATO, mutta Erdogan näyttää Ruotsille persettä. Joo, siinä on, se on, tota, se, on, mielenkiintoinen systeemi. Siinä voi käydä niin, että jos Erdogan asettaa, se on muuten Erdogan, kun kirjoitetaan ja Erdogan, mäkin sanon Erdoganiksi, niin sitä Erdogan joo. kuulemma lausutaan. Turkkilaiset ei tykkää, kun lausutaan väärin niitä nimiä. Mutta siis onhan se aika despottinen presidentti ja erikoislaatuinen. Mä en vitsi sano nyt niitä pahoja sanoja, mitä mä haluaisin sanoa hänestä, ettei YouTube punastu. Mutta tota, oikeasti niin, sehän pelaa koko ajan, Erdogan pelaa, pelaa niin kuin oman vaalipussinsa pu, sillä, että, että tota, hän niin kuin venkoilee edestä Kuulemma muidenkin maiden kanssa tehnyt ihan samaa juttua. Ja toinenhan on tämä, koska kohta tulee se Unkarin, Unkarin tota, tämä Orban, joka, joka on jäänyt vähän valokeilasta pois, niin esille. Mutta sitten, liittyykö Suomi erillisenä vai liittyykö Ruotsin kanssa? Mikä sun mielipide on? No, mä, eikö tämä ylipäätään johtunut nyt tämä... Niinku tää... Ruotsinkin tie vähän niin kuin piti olla jotenkin selvä, mutta sitten tietyistä syistä, mitä Ruotsissa tapahtui, niin liittyen, sanon nyt jos mä väärässä, mutta liittyen tämmöisiin niin muslimiuskoon ja Kyllä. näihin kaikkiin tilanteisiin, niin Erdogan sitten vähän suuttui siitä ja oli silleen, että hetkinen, että meitähän ei pilkata, että... Odottakaa te vaan kiltisti ja totta, nyt katso silleen, että niin eihän, totta, Suomihan ei ole meillä periaatteessa mitään väärää se Tulkaa te mutta vihä no. sinä Ruotsi sinne. Mä en tiedä, mitä tässä tulee käymään. Onko se, kuinka, se, että kuinka paljon se vaikuttaa meihin, jos Ruotsi ei mene NATOon? Joo, se on tämmöisiä asioita niin miettimään, että, että onko sitä meille haittaa, haittaa vai hyötyä? Joo, se on, se on, se on, se on hyvin kaksipiippunen juttu. Ja... Hmm. Mä yritän muotoilla oman näkemykseni asiantuntijoiden näkemysten perusteella. Jos Ruotsin hakemus viivästyy tyyliin sen, sen, sen NATO-kokouksen, kesäkuussa olevan kokouksen vai heinäkuussa, kun se on, niin sen jälkeen niin se on paha juttu. Jos se viivästyy loppuvuoteen, ensi vuoteen, niin Suomen on liityttävä NATOon. Siis nyt sitten mä voin tähän panna ne kartat, niin siihen, jos Suomi liittyy, niin sitten Ruotsi on se tyhjä alue ilman NATOa. Ja Suomi on tietyllä tavalla sama kuin nämä Baltian maat. Eli me ollaan yhdessä puolustamassa Venäjää vastaan, koska Suomihan ja Ruotsihan liittyy NATOon vain Venäjän takia. Toisin kuin tänään esimerkiksi ystävämme Lavrov Ystävämme lauro selitti, että nyt on välit mennyt poikki ja se on Suomen syytä. Eihän se ole tietysti katsonut peiliin aikoihin koko Lavrov-Lierov, koska hänen ja Putinin syytähän tämä kaikki on eikä minkään muun työtä. Mutta siis oikeasti niin hieno homma olisi, jos ne voisivat liittyä yhdessä, koska sitten se niin täyttää koko jutun ja Suomi ei, koska silloin Ruotsi pystyy puolustamaan. Itämerta Suomen kanssa. Ja se on ihan eri asia kuin se, että pelkästään Suomi, Viro, Latvia, Liettua puolustaa niin kuin sitä. Koska venäläiset aloittavat heti jotain pelleilyjä Suomeen vastaan, kun Suomi sanoo, että nyt me ollaan Natossa. Niin, kyllähän sitä nyt toivoisi niin kuin rajanaapurellikin sitä, sitä niin kuin varmuutta ja tietynlaista turvaa myös siitä, että ovet aukeisivat sit sinne NATO, mutta nyt ollaan sitten kyllä ilmeisesti tykkästy todella herkkään paikkaan, mitä tulee Erdoganiin, eli se mitä siellä Ruotsissa ikinä tapahtuu, niin onko se hyvä syy, tarpeeksi hyvä syy laittaa silleen, että häp häpäpöivä, -häpä että ette tule mihinkään, tämä usein tapahtuu tapahtu tollasta, tällaista, ja tällaista varsinkin tiedäksä, mistä se johtuu tämä Koranin polttamisjuttu, jota se Ruotsalais-tanskalainen poliitikko äärioikeistolainen poliitikko on tehnyt sen, niin mihin hän liittyy? No. Hän liittyy Venäjän televisioon ja sitä kautta suoraan. Putiniin. Niin, eli tämä oli semmoinen tahallinen. Tämä oli tahallinen pelleily Putinin organisaation takottu. Putinhan kieltää tietysti kaiken. Tämä kaveri on sitä varten sinne. Mä oon aivan sata varma. Hän on saanut polta yksi koraani, saat heti 100 000 euroa. Polta toinen koraani, saat toiset 100 000 euroa. Niin, eli siinä on se, että teet toi, niin... Toimaa ei pääse Joo. Niin kuin NATO, koska sä isket uskontoon Joo. ja sit, niin, niin mä ymmärrän tämän mikä Mutta suurta... Putin ei ole sitä. Sehän olisi tulo, ollut tulossa Suomeen polttamaan Korania. Mutta tiedäks mitä? Sitten mm. se kuulikin uutisen. Suomessa ei saa polttaa Korania, se ei ollut vankilaa. Tämä on vain rikkomus. Sitä ei voi polttaa. Sitä muuten tästä on hyvä mennä siihen, mitä jos joku muslimi polttaa raamatun? Mitä tapahtuu? Tiedätkö? Ei yhtään mitään. Ei, ei varmaan mitään. Niin. Ei yhtään mitään. Kato, pakonaan toi muslimi poltti raamatun. No voi, vee. Mitä sä sellaisia teki? Ja sitten, okei, okay, next one. Ja sitten ylipäätään se, että kuinkahan monta raamattua palaa täällä Suomessakin ihan suomalaisia omista kätösistä lähtöä. Kyllä varmaan joo. Niin tämä ja... niin on vain niin naurettava. On absurdia ihan. Kyllä, on, on. ihan olet oikeassa. Mutta tuota, kuitenkin se on semmoinen juttu, Mä sanon niin kuin tämä, tämä tuota politiikan tuota, asiantuntija sanoi tänäänkin televisiossa eilen, että, että tuota, jos pakko on, niin Suomi liittyy NATOon yksin jos siis menee hirveän kauas toi, mutta totta kai se olisi parempi, että Suomi liittyisi. Koko ajan ne keskustelee ja heti kun Erdogan antoi tämän lausunnon, niin saman tien ulkoministeri lähti soittelemaan ja presidentti soittelemaan, että mikä tämä homman nimi on. Ja totta kai se on auki se systeemi, kunhan ei yksi Matti Vanhanen sitten poikotoisi sitä eduskunnassa, no ei me tätä ruveta nyt päättämään etukäteen vasta sitten kun me mennään NATOon. Hän, hän suomettu välittömästi. Hänellä oli semmoinen väyryskaiku siellä takana. Mutta, no tämmöisiä mietteitä. Tämmösiä mietteitä tällä kertaa. Ja tota, pistäkää alle kommenttia. Myöskin ne, jotka olette NATO-vastustajia, niin kommentoikaa ihmeessä alle. Siitä saadaan erittäin mielenkiintoisia keskusteluita. Varsinkin, jos olette VKK-jäseniä. Ja nyt mä sanon sitten suoraan vkk valta kuuluu Kremlille. Ei kun hetkinen, kansalle. Ei kun Kremli. Krem, <laughs> Tahallani provosoin, koska mä on sitä mieltä, että Ano Turtianen ei tule pääsemään eduskuntaa eikä kukaan muukaan VKK-jäsenistä. Sen verran tyhmää Putinin maksamaa sakkia, sanon minä. Näillä mennään. Näin. Näillä mennään. Pistäkää kanavaa tilaukseen ja... Katsotaan, mitä keksitään seuraavalla kerralla. Tässä oli tämmöinen poliittinen pläjäys NATOon liittyen. Ja... Seuraavaksi jutellaan Trumpista. Tuleeko hänestä taas? Kyllä, että se me heille. jutellaan ihan varmasti. Toivottavasti no. ei tule. Joo, ja NATO, e, tuota, Trumpin kannattajatkin voitte kommentoida alle, että tuleeko teidän mielestä, mielestä nimittäin VKK-tyypit. Ja, ja, tuota, nyt puolueen tyypin, on myöskin Trumpin kannattaja. Nyt ei vitsi sano mikä puolue. Pistäkää kanavaa tilaukseen. Tästä tulee ihan hauskuja juttuja vielä. Joo, tässä. nyt popcorni alkakoon. Kyllä, otetaan popcornit esille. Kiitoksia, Kyllä. palataan, moi. Moi.